Morjesta vaan kaikille, se on Temesu täällä ja Roger, ja tänään pelataan Overwatch 1v1 ja Let's Go ja aloitamme Vidoveilla ja Sari. Jee. Tämä on mukavaa, tämä on niin mukavaa. No sä saat sitten ammuttu vähän edes kauan. Ai, mutta sä et varmaan tiedä yhtä asiaa, mitä mä pystyn. Spider-Woman. No, apua. Niin, mutta sä et tiedä yhtä juttua. Oh no! Minä kuolen! Sulla se mulla... Ui! Hedu! Boom! Miten sä saat puhua noin paljon damakeen mukaan aiemmin? No kun mä heitin sen sakli spiderin. No niin, mulla seisoi. Ei! Jos joku alkaa... nyt, hei, kaikki! Kaikki, jotka katsoo tän videon, menee katsomaan saakin se Ismolla seisoo remix. Ismolla seisoo remix. Jep. Vuosisadan YouTube-video. Apua! Let's ride! Tää meni! En minnekään. No miten mä en osu? Mä oon hemmetin huono Kenjillä. Miten mä en osunu? Joo, moro. Mulla seisoo! Niin mullakin. Sehän kiva. Vastaa video, laita sen linkki tuonne deskiin. Joo. Yes! No mä kuitenkin arvasin tämän häviä, koska mä oon ihan surke tracerilla. No minä olen, että minä häviän, koska mä oon huono Kenji. Oo, no niin, yes. Mutta... No niin. Ei! Otetaanko seuraavalle kierrokselle mirroredi? Joo. Tulee vähän tasaisempaa. Jep. Ja tämä on... Mä itse ostin tämän, kun tämä vielä tämän tracerin graffitiskin, niin... Koska... Mulla ei ole oikein mitään hyvää skinni Tracerilla, niin mä ajattelin, että mä ostan tämän. Ja sulla seisoo. Jep, mulla seisoo. Ja ostin myös Soltu Venom skininkin. Mä haluan se skinni. Sairaan hienoses. Et saa sitä. Sun pitää oottaa. Mor mor. Mun pitää ottaa seuraavaa anniversaria. Jep. Okei, mä hävin. Et sinä häviä, sinä voitat tämän. Missä sä oot? Where are you? You sanova hits. Missä sen? Mulla seis! Mä tiesin! Tää on sairaan ärsyttävä, kun tää ei oo mirrorit. Okei, nyt pitää oikeesti seuraavalla, että mirrorit, niin tässä saa tasempaa. Niin. No niin, saa käy. Ei turretteja. Noi. Vai saaks mä laittaa turretteja? Ihan samaa voit laittaa. No viis. No viis voit laittaa. Mä nää pelien ettei sitä varmaan tällä videollakin kuulu, että pahoittelut siitä. Aha, siinä oli näki yksi. Mulla seiso. Okei, se on kiva, että sulla seiso. No ei, etti soiko. Apua, missä sä oot? Yes! Voi. No sä avatit vaan sen takia, koska sulla seiso. Just siksi. Jeeta. Se on kyllä paras video ikinä. Jeet. Mulla seiso. Toivottavasti toi ei muuten häirinny ääntä, kun mulla oli ohjailla tuossa. No ei kai se ketään. No ohjaimella vähän seiso. Pikkusen seiso. Apua! Ota ohjukset. Syö ohjusta, ei. Terveisin Vincentin miehet. Saakeli, se oli se Karmelitan. No. Apua. Ei, mitä? Yes. No, sulla se ei iso. Niin, siksi mä... Ei kun mä hävisin, koska mulla ei se ei iso. Siis tää koko video varmaan sitä, että... Voi pojat. Tää koko video on varmaan sitä, että koko ajan seisoo. Video on sitä, että mulla seisoo. Hemmetti soiko. No niin, seniili tulee saakeli hilavitkuttimien kanssa. No sillä seisoo. Jep, kun hän laittaa hilavitkuttimia. Niinpä, sillä hilavitkuttimia. Siitä nyt, saakeli, ottaa sitä hilakuulia. Hei, saakeli, älä seiso, eiku. Sulla varmaan seisoo.
Mene pois, älä jätä mua rauhaa, eikö siis jätä mua rauhaa. Kirpe. Mun kirpi lähti, kirpi lähti. Sun kirpi. Mä olisin voinut pärjätä. Sun kirpi. Mä olisin voinut pärjätä. Kirpi saakeli. Kirpi lähti. Sun kyrpä lähti. Joo, nyt ei enää voikaan seistä. Oi hemmetti saakeli. Moira koira ja vielä meissä. Kun sitä vähän seis. Pingo pallo jo. Siitä apua hemme. Kops. Hops, missä? Saakeli pingo pallo. Mitä hiipä? Ei, apua, okei, mitä? Okei, jos on sut viety yli yö. Yes! Mun piti saakeli laittaa jäädä. Mun piti jäädyttää itse, mutta mä... seis. Mä vain kun sä olin ottamassa sitten kiemo. No niin, teurastaja 22. Ei. Teurastaja. Teurastaja 22. Teurastaja. Teurastaja. Teurastaja vastaa teurastaja. Jep. Teurastaja saakeli saa teurastettua. Kumminkin minä olen se, joka teurastetaan. Hei perhana, mene sinä muualle. Kun mulla seiso, niin en mä nyt viitti tulla sinne. Teurastajalla seiso. Jep. Hello, where are you? Missä sä oot, saakeli? Missä se hippiäinen on? Siellä. Saakeli hippiäinen, missä saakelissa sä oot? Perhana! Nyt tuu hikemin lähellä! Saakeli, tuu tänne sieltä! Abo, heike! Mulla seiso, eiku? No kellä ei. Hei, no perhana! Toi onnistuu vielä. Saakeli koukku. Siihti on hyvä. Ai! Tuu tänne sieltä! Mulla on vähän se heiso. Miten tuo meni ohi? Saakeli, sä oot semmonen käpiä. Oikeesti noin puolet sulla on ohi. Saakeli käpiä. Tuu tänne sieltä. Ai perhana, ohi meni. Ei kauan. Tuu tänne sieltä. Tänne, mä murskaan sut. Apua, mä jumitun. Ei, perhana, kun sulla tuo perhana. Ei mitään. Saakeli, nyt perhana. Ei. Yes. Siitä sait teurastaa. Duumari. Noniin, let's go. Miksi mä haluun, miksi mä sanon business fistiä? Business fist. Noniin, let's go. Sä kohta laitat se saakeli hilaa vitkutti mun perseeseen. Tiedätkö mitä? Mulla seis. Ai peruna! Mä nimittäin kuulin sun askeleet, kun mä menin sun alapuolelta. Mhm. Ja sä leijut vaan silleen, moro. Sun askeli ei kuule, kuuluu semmonen, ei mitään. Kuuluu semmonen, ei mitään. No niin, etkö sä tiedä miltä ei kuulu, ei mitään. No voi perhana. Hilavitkuttimet. No mitä? Aha, huppista, väärä happi. Eiku nappi. Väärä happi. Mulla on niinku erilaisia happeja. Niin erilaista happea. Jep, mulla on semmoista 4-2. Saakeli! 98 ja 95. Ei! No. Saakeli, kaikki sanoo, nyt on noin huono saakeli, Doomera pitäis saa tuo helu hitkutti perseeseen. Eiku. Jee, Winston Solomonen ratkaisee. Mutta kun mä en voi deflektaa sähköä. No, opettele. Vois. Ajattele, jos pystyy sinne. Vähän niinku peilinä, että toimisi kuin sarjan laaserin kimmuttaminen. Jep. Where are you? No niin, mä deflektoon sit. Mitä hemmetti, minne mä menen? Kilpi! Mene, saakeli, tuu tänne sieltä. Tänne sieltä! Keskenäs. Aha, missä se perhana on? Tänne. Ei! Kilpi! Apu! Mitä apua, mä kuolen seuraavasta! Perhana! Ei! Saakeli!
siihen. Se oli just sille, että... Ei hemmetti soiko, joo, moro. No niin, mun pitäis pitää etäisyyttä. Sakri, jo, se oli hyvä, että sä pystyt silleen kaukana, koska tuo Winstonin sähkö nyt mitenkään niin pitkälle kannakkaan. Niin. Se on se hyvä taktiikka. Mä vaan täällä leijun, kun mulla seiso. Eiku. Ai, missä se on? Missä se on? Kohta se tunni tulee kohta. Mitä? Mitä ne teit? Haloo? No oli jotain asiaa tolla. Jaa, minä olen ihmetellyt, miksi et liiku. No niin, meikä. Mutta te lähtitte matsin jälkeen. Kuvataan huomen toinen. Joo. Oh, perhona. Junkki pätti. Ei! Vuu. Jeez. Ja mä kuolin. Sä kuolit. Onko tää 9 loppu? Oh. Ah, ja meikä saa myös tämän Lusioskini lootboxit. Tämähän taisi olla se uusi, joo, tämä on se uusi Universal eventti. Sitten tuli tämän, niin mä sain lootboxista tämän. Vähän erilaisen paski niinku se sammakko, hemmetin kini. Apua! Try to hit me! Ah, wow, hemmetti soiko! Jee! Yeah. Oi, tietysti. Lose your breath. 8-5. No niin. Diiva. No niin, perhana. Pojat. Voi pojat. Whoopsie daisy. Siellä se seisoo, eikö? Katoitko muuten jo pihla ja satua? Siinä seisoo. Sehän on perhana hyvä, että seisoo, ei perhana! D-Victory, diva me. Joo. Vata huomen toinen. Joo. Kumpikin huomenna toimi ryhmä. Jep, sitten ei toimi. No niin. Diiva. No niin. Eikö niinku tää on nyt niin, että kummallakin on nyt samat hahmot on ollut kokonaan. Ei siinä kauan kesten. No niin, let's go. Diiva versus diiva. Diiva. No come on. Perhana, missä sä oot? Ei perhana! Ei! Ota siit! Ei! Ei, älä aloittaa vaan! Mene! Isä! Huh! 24 HP jäi. Reinhard. Sakri. Wow. Hei. Haloo? Mä en kuule sua, miksi et sä puhu mitään? Haloo! Miks et puhunut mitään? Mä laitoin vahingossa, mä en laittaa vahingossa muuteelle painoin. Mä ihmettelinkin vähän. Sillä Oi. Noniin. Just the demo! Äkki tonne noin. Hujoo! Kumpikin teki samaa. Puhelin soi, mä... Venaa hetki. Joo. Mä pistän siihen, olen varattu palaan asiaa myöhemmin. Mä pistän ne automaattiset viestit. Oi, sä menit sinne! Minne mä menin? Apua! No, nyt mä en enää tiedä. Ai siellä! Ei, voi hemmet suoraan! Mä kuolen ihan just. Hei! Apua! Ei! Apua, ei! Saakin! Yes! Mun ois pitänyt osua, niin se olisit kuollu. Niin, 2 HP:ta. Noniin, piti kiti. No ei ihan sika tiukaks. No jep. Diiva ja Kenji matsit oli aika tiukat sille.
Saa nähdä mitä tästä tulee. Mitäs hiivaa se tämän on? Oho, perhana. Apua! Ei! Saakeli! Otsa! No mit? Joo, moro! No. Yes! Nyt ei mennä hyvin. Ota harmonia! Ota harmoniakkia. Carbon fiber. Pastillimon. Digimon. Voihan hiivattiin. Voi hiivattiin. Otetaanko me turrettimuoto käyttöön vai ei? Ei oteta. Okei, ei turrettia. Hiilata saa, mutta ei turretta. Oi! 136 jäi. Noniin. Sä taisit osua vähän enemmän päähän kuin minä. Jep. Ei. Kuppi kuumaa. Persesti. Kuppi kuumaa. Toi on ihan sairaan rumaskin, mitä sä käytät. Aha. Mitä? Hoi, herra, jumala. Missä? Ai siinä, apua. Ei! Älä osu. Ota kuppi. Apua, oi. Mitä? Mä hemmetti, että on vaikea ohjata. Sormet kramppaa. Missä nää oot? Ei, saakeli. Oot sä sentään yhden kerran osunut jo. Noin. Perhän. Mulla ei napi. Mulla on napit ihan hemmeti. Oho, kato, osuin sitä yhden kerran. Se on Ripperino for me. Ei. Apu. Saakeli. Ei. Yes. No. Paljon jäi. 80. Okei. Okay. Nyt on kyllä tiukkaa. Nyt on tiukkaa. No niin. Teurasta jo saakeli. No niin. Alkuperäinen teurastaja vastaan nykyinen teurastaja. Jep. That's right. Nyt lähtee teurastukset käyntiin. No niin. Joo, ei. Mulla ei ollut helttiä. 408. Mulla ei ollut helttiä. Siis pikkusen mulla oli jotta 4 sekuntia vielä, niin mä olisin sanonut helti. Mun piti kyllä käyttää sitä koukkua, mutta mä sitten unohin, kun mä olin käyttämässä helttiä. Come on, siitä lähti nyt päättyi hyttysen elämä. Ai saakeli. Ai se osuu oikeesti, mä en nähnyt edes on, vaan tulitiminen sattu. Where are you? Ai sä oot siellä. Ootapa siitä, boy. Miksi mä meleetin? En mä painanut melee-nappia. Ei. Anta siitä. Hei, apua, hei. Ota siitä. Oi perhana, mukavan boostit. Mene takaisin sinne alas. Ei saake. No. Tule tänne. En tule. Ei moro. Mä tulin tänne. Mä kuolen. Tänne sieltä. Mihin hemmetti sä menit saakeli? Perhana. It's move to the beach. Sen. Mihin hemmetti sä menit? Haitkona. Taisi kuulla sut. Ai, sä oot siellä! Di, gotta go faster, ba-ba-ba-da-ba-di-da-bau. Ota siitä! Oh, ui! Apu, ei! Joo, se on meikän loppu! Apu! Ehkä. Se on. Mene sinne alas! Ei! Ai, perhana! Ei! Mele! Ei, kaves! Tuo oli tiukka. Mä osun ne 2 viimeistä päähän. Jep. Noniin, venomit tulille vaan.
Ui! No niin, sä oot johdossa nytte. Kerrankin. Jep. Aha, natsi, jee. Wow, varo vähä. Jee, melkein jopa osu. No jee. Ui! Go, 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 go! Gotta go fast! Laitan tosta noin. Noniin. Missä siinä olet? Ai! Mitä mä osuin tuohon? 23. 46 tai 2, mitä? Retreat! Retreat! Ai! En, minä en mennä. Mies! Mulla jäi 2 senttiä tosi yhdessä vaiheessa. Oh. Yeah. I'm coming, I'm coming. Nice. Jungle rat. Voi räjätä ton dynamiitti vaan suuhun sille, juu, juu. Noniin. Junkie patti. Ei, moro. Moro, moro. Teurasta ja saakeli. Teurastus. Teurastava lotta. Teurastava lotta. Ota siitä. Heti sä heitit trapiin justiinsa siihen, kun minä heitin sen mun miina. Ei osunut. Parkour. Parkour. Mitä? Parkour taaksepäin. Ai, hemmetti soiko. Missä se jätkä on? Siellä se on. Mä en edes tiedä, missä sä oot. Täällä näin. Ui perhana. Pakoon! Tuo muuten kuolee seuraavasta. Aha. Sehän on kiva tietää. Mä en vielä tiedä, mihin sä menit. Ei saakeli. Se oli niinku pikkasen lähellä. Ui, hemmetti soikoon! Ei, come on! Yes. Mä melkein saa hetetty sen trapi. Eikö siis sen miina, niin. Miks? Joo, mä trapilla oisin hakannut. Juoksit sen sijaan siihen mun trappiin. Mä et ees huomannut sitä saakeli. Tää on just meikän tuuri, että mä juoksen jos niihin hemmetin trappeihin. Sonic Arrovi. Ui, osu! Hanzu! Ai niin, mä en pysty on puskätteriä, voi perhana. Mulla on sitä ikävä. Niitä lakisanttia. Hei, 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 wow, wow, mä menen kyykkyyn. Onhan tästä jotain apua. Oi! Ui! Yeah. Se on niinku perfekti. Ei, eiku vähän. Ei se ainakaan sanonut mulle mitään perfekti, ei sitten sano, en mä tiedä. Mun yeah. Mielestä tää on osunut. Jee, yeah, tämähän on hauskaa. On. No onneksi sitä. Onneksi syntyy sombra. Jep. Ja onneksi minulla on hieno skini. Ja onneksi mä just osuin suhun. Ja onneksi minä just hiilasin itteni. Herranjumala. Herran mun jumala. Mihin se jätkä meni? Mihin sä menit? Mä en tiedä. Nyt on tasasta, nyt on tasasta. Come on! Jee! Yeah. Jee! Yeah. Sniputtamaan vaan. Aha, hupsista tuli väärä. No ne vaikka tähän. Perhana! Saakeli jätkä. Wow. Nyt ei jos niin puutarot kohilla. Hei, se varmasti osu. Ihan varmasti. Ui! Saakeli! Älä yhtään tulla yritä. Ei no! Ui. Perfect! Mä tykkään, että tää on semmoista tiukkaa sillä.
Vähän sille kun... Mitä yleensä tää jo? No niin, tuleeks kaupat? Ei, hemmetti vähän mitä. Eikö se oo ysistä poikki? Oh. Jee. Ja tarvii vielä saakeli 2 voittaa. Joo! No sehän meni hyvin. Oikein mal... Saakeli? Tää missä sä oot? No täällä. Ai siellä. Wow, wow, wow. Mitä hemmetti? Miten mä otin sitä damagea mukaan? Ei! No otin minäkin. Missä sä oot? Mä häviin. Niin mä häviin. No, mulla on 64. Mulla on 10. Missä oot? Siellä. En ole täällä. Ei! No! Ei. Yes! Come on, 14. Jos mä oisin osunut. Mä tuun muuten häviämään. 14, ei perhana sarja. Tästä ei tuu mitään. No mä ainakin, mulla ainakin yksi voitin yhden kerran, kun oli se, että oli niitä sekaisin niitä. Niinpä. Että ei silleen haittaa. No niin, missä sä oot? Where are you? Don't know. Et tiedä itekä missä oot. Hei! Moro! No niin, nyt lähti yksi HP, voi perhana. No nyt se tuli takaisin. En saanut perfekti! Herran jumala! I'm dead. You're dead. Or I'm... Tänne sieltä. Tänne sitä kuplahemmo. Ai! Hemmetti, mihin mä jäin jumiin? Saakeli sokea. Voi hei, mihin mä jäin jumiin? Ei, älä lataa vaan perhana. Missä hei, ai siinä. Voi ihan perhana. Se on... Mä en voi hävitä! Ei! Ota siitä! Jes, kyllä tiesi, että mä häviän tuo. Oh no, nyt tulee saakka niin murskaava aisoa. Anali mun meni. Okei, tässä mulla on mahis. Jep, otaks mä vähän teetä? Jep. Wow. Mä Wow. Kunnon roustet. Se ei ollut roosti, se oli fakta. Kato nyt mun taitoja. Kato nyt sun taitoja, kun sä rektat mut. Perna, mihin se mummo meni? Saakelin Hyttynen. Hyttynen tulee auttamaan mua. Mä voitan tämän siksi, koska se Hyttynen tulee häiritsemään sua. Mihin hemmettiin sä menit? Sä... Kämpitsä jossain saa. Kämpitsä jos. Perhana. Soo kyly. Apu, mikä hemmetti. Ui. Ei. Apu. Siellä oikein heittelit. Miten toikin osu? En mä tiiä. Se näytti niinku se itestä vaan niinku ois lentänyt sua päin. Niin se varmaan tekikin. Onks sulla aimbotti? Joo, mistä ne arvasit? Okei. Ei hemmetti. Joo, meikä on needed. Jos sä saan suostuttu vielä tuolla... Sleep! Joo, moro! Ei! Yes. Okei, mulla oli yksi voitto, sulla yksi voitto. GG, good game. Ainakin oli tiukka. Mä haluaisin sillä videomakeri, se oli ihan sikahieno se mun shotti. No en saanut sillä, mä olisin halunnut sillä mieluummin, se oli hieno. Et. No se ei ollut yhtään hieno, perhana. Kato nyt sieltä.
murska. Noin. Oi. Teostus. Se olisi tärstöä, jos vaikka vihollisella on niinku vaikka, jotta niinku pari iskua tarvii enää, niin sitten se alkaa lataamaan vaan silleen, että joo. Mä sain levelin. Meikällä varmaan vielä muutama vaatii. Joo, mutta tässä oli tämä 1v1 video, ja käykää katsomassa myös Rokerin kanavalta sitten myös hänen oma versionsa sitten tästä, kuvataan hänenkin kanavalle sitten vähän eri videoita, ei ole täsmälleen sama mikä tämä oli, että käykää ihmisessä katsomassa niin, ja tilaamassa. Ehkä, joo, tilatkaa. Joo. Mä teen hyviä videoita. Yes, he is making good videos. Ja jättäkää tykkäys, jos piditte videosta, ja nähdään ensi kerralla.